Tervetuloa Punttipoisin tähän uuteen jaksoon, joka on tällä kertaa tämmöinen tribuutti Tom Wranghelle, joka oli suuri kehorakennuksen mahtimies 70-80-luvulla. Ilman häntä ei varmaan koko laji olisi näin pitkällä, mitä se on nyt tällä hetkellä. Me käytiin Tomin kanssa haastattelemassa Tom Wranghea, käytiin haastattelemassa hänen kotonaan 2017 joulukuussa ja onneksi me saatiin älyttömän hyvää matskua. Hän kertoi paljon omasta historiastaan ja kaikki mitä on tapahtunut ja erittäin mielenkiintoista settiä. Valitettavasti sitten vajaan vuoden päästä Tomia sitten ei enää ollut ja me halutaan sitten niin kuin antaa kunniaa Tomille ja hänen tekemisilleen tässä seuraavassa jaksossa ja toivottavasti katsotte ihan loppuun asti, koska sieltä tulee niin hyvä setti, että pois alta. Kiitos. Me ollaan siirtynyt tänne Vantaalle ja meillä on haastateltavana todellinen kehorakennuksen grand old man Tom Wranghe. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Sul tuli justiin, jos on tämmöinen kirja Optimal Body, mies bodimaailmassa, ja tämä on sun muistelmat 2. Ja ihan kaikille tiedoksi, että Tom on todella niin kuin vaikuttava tekijä, jumalattoman suuri tyyppi niin kuin tässä koko meidän kehorakennus- ja fitness-alalla. Monet ei saata ehkä muistaa, mutta nyt tämä onkin tarkoitus, että just sen takia nyt kerrotaan, kuka sä olet. Ja sä oot esimerkiksi niin kuin perustanut Suomen kehorakennusliiton. Kertoisitko sä siitä pikkasen? Joo, tämähän tapahtuu jo, siis se virallinen päivä on oikeastaan 31. päivä tammikuuta 1971, mutta se alkoi oikeastaan vähän aikaisemmin. Siis tämä kansainvälisen kehonrakennusliiton presidentti, eli Ben Weider, kirjoitetaan Weider, mutta sisäpiiri lausuu sanan Weider. Hän kävi Suomessa vuonna 70, mutta olin ollut yhteydessä häneen jo aikaisemmin ja sitten pitkien neuvottelun tuloksena olin saanut tämän Weiderin edustuksen Suomessa. Hän ei ollut vain kansainvälisen kehonrakennusliiton presidentti, IFB-presidentti, vaan hänellä oli myöskin suuri firma, Weider Sports Equipment Company Limited, joka möi kaikenlaisia bodausvälineitä ja lisäravinteita ja muita tuotteita, myöskin jonkun verran vaatteita. Ja me saimme tämän edustuksen Suomessa. Mä olen ollut liike-elämässä jo noin 10 vuotta ja mä ajattelin ryhtyä itsenäiseksi yrittäjäksi, koska tämä itsenäinen yrittäjyys oli aina kiinnostanut minua. Ja sitten tuli tämä hieno tilaisuus ryhtyä Weiderin tuotteen agentiksi Suomessa ja hän sitten kysyi minulta, kun hän kävi täällä Suomessa syksyllä 70, voisiko olla kiinnostunut perustamaan tämmöistä IFB-liittoa Suomessa. En alussa nyt ollut niin hirveän kiinnostunut, koska mä olen enemmän liikemies ja mä ajattelin, että täällä on kyllä muita tyyppejä Suomessa, varsinkin BBC:n piirissä, Bodybuilding Clubin piirissä. Täällä oli vain yksi bodybuilding kerro tai club Suomessa ennen sitä. Että BBC-piiristä ehkä helpommin voisi saada perustajia, mutta meillä oli sitten, tavattiin nämä BBC:n kaverit, muun muassa Jorma Rätyö ja Heikki Salosta sitten yhdessä ravintolassa, mutta ne kaikki sanoi, että ei niillä ole aikaa, että ne on niin tiivisti mukana sitten tavallisissa
palkkatyössään, ettei ne jaksa ryhtyä tämmöiseksi. Ja sitten Ben oli kyllä erittäin pettyneen näköinen ja hän vielä matkalla sitten lentokentällä aikaisin aamulla syksyllä yhtenä, olikohan se syyskuussa 70, kun hän lähti pois täältä. Hän oli hyvin pettynyt siellä autossa ja no, hän oli niin pettyneen näköinen, mä ajattelin, no ellei kukaan muu nyt suostu tähän, niin jos me nyt sitten ottaisin tämän että tehtävän, ja ei se nyt ihan helppo tehtävä loppujen lopuksi ollut, ja se liittyy paljon yksityiskohtia, että esimerkiksi ensin piti saada aikaan tämä ensimmäisen liiton säännöt, ja me sais kyllä vähän apua, koska BBCllähän oli omat säännöt, mutta ne oli enemmän niin kuin ne oli yhdistyksen sääntöjä. Sitten sain myöskin Kanadan liiton säännöt, Ben Viide lähetti ne, ja me tein nyt sitten yhteenvedon näistä, ja kyllä mä nyt sain aikaa sitten sääntö, semmoinen, oli aika monta sivua. Montako sivua olisi ollut? 5-6 sivua muistaakseni. Joo. Että ei se ihan pikkujuttua, koska täällä viranomaisilla on aika kovat vaatimukset Suomessa. Ja sitten me panin sitten lehteen ilmoituksen, mä en nyt muista, se oli Suomen urheilulehteen, että kutsutaan kokoon kehonrakennuksesta ja voimanostosta kiinnostuneita. Joo. BBCn kaverit oli sitä mieltä, että pitää ottaa myöskin voimanostajat mukaan, koska sillä tavalla saadaan enemmän yhdistyksiä mukaan. Ja tähän ensimmäiseen kokoukseen ei kyllä tullut monta yhdistystä, olisiko ollut jotain. Kaikki on kyllä erittäin tarkasti selostettu tässä kirjassa. Joo. Oli se enemmän se oli, kutsua noudatti 5 yhdistystä, joo, kyllä, näin se oli. 5 yhdistystä, ja ne on kaikki mainittu tässä kirjassa, BBC, ja sitten mulla oli oma yhdistys, Idrottsklubben 32, ruotsikielinen seura, joka meillä oli erittäin vahva painonnostojaosto, että se oli kyllä paikallaan, että tämä minun seurani tuli mukaan. Sitten oli Hyvinkään Voimaveikot, sitten oli Bodonos Keravalta, sitten oli Tampereen Veikot, muun muassa Juhani Nyholm, ja josta sitten tuli, tuliko Juhani Nyholmista jopa, ainakin yhdessä vaiheessa monta vuotta Jussi oli varapuheenjohtaja. Joo. Joka tapauksessa hän oli mukana tässä ensimmäisessä kokouksessa ja 5, ja muuten sitten hyvin nopeasti sitten tuli lisää seuroja. Muun muassa tämmöinen voimistelu- ja urheiluseura Kerava Toverit, joka piti olla 3 seuraa, jotka jätti sen virallisen anomuksen, ja toverit siis asiamies asui ihan lähellä Heikki Salosta. Sitten vaikka toverit ei ollut mukana tässä ensimmäisessä perustuvassa kokouksessa, se oli kuitenkin tovereiden nimi ja allekirjoitukset tässä arvoksessa sitten. Ja pikkuhiljaa tuli yhä enemmän seuroja. Se yksi syy oli kyllä se, että aika nopeasti kasvoi, se oli syy, että voimanostajat oli mukana alussa. Kyllä. Mutta voimanostajathan sitten vuonna 1976 erosi, 76 varmaan oli jo. Niin, koska siellä oli varmaan, heillä oli omat tarpeensa kehorakennukselle, että ei pystytty enää kuuntelemaan kaikkia, koska kukaan ei enää ollut samaa mieltä enää tietystä asioista. Ja sittenhän julkinen sana on nyt suhtanut vähän epäilevästi tähän bodaus-touhuun, mutta voimanosta, se oli heti alusta alkaen hyväksytty laji. Ja voimanostajat arveli, että jos niillä on oma liitto, niin ne saa heti avustusta valtiolta. Ja täsmälleen näin kävi. Joo, mutta se on vaan kun se on
voimanosto on niin mitattavissa kiloilla. Joo, kyllä. Ja se on niin kuin siinä mielessä enemmän niin kuin tavallaan ymmärrettävämpää urheilua kuin taas kehorakennus. Joo, ja täällä oli Suomessa niin kuin erittäin, ihan alusta alkaen oli erittäin hyviä voimanostajat. Nämä pärjäsivät erittäin hyvin näissä MM-kisoissa. Joo. Ne oli heti mitalisijoilla. Ensimmäisessä MM-kisossa. Joo. Ja sittenhän mä olin mukana kyllä vielä siinä vaiheessa myöskin voimanostopuolella, kun me perustettiin sitten voimanostajalle oma Pohjoismaiden liitto. Joo. Se tapahtui aikaisemmin, kun kehorakenteilla perustettiin oma Pohjoismaiden liitto. Se tapahtui paljon myöhemmin. Joo. Ja että se oli yksi Lennart Josefsson, se oli Norjassa. Se on oikeastaan alun perin, hän oli Ruotsista. Hän asui Norjassa, hän edusti Norjan liittoa. Hän tuli Suomeen ja sitten me perustettiin hänen kanssaan, se oli vain 2 maata peruste. Norja perusti Pohjoismaiden voimannusliiton, se oli Norja ja Suomi, ja sitten mutta Ruotsi tuli kyllä heti mukaan sitten samana vuonna vielä. Joo. Että sitten voitiin hyvin nopeasti järjestää Pohjoismaiden mestaruuskisat myöskin voimanostossa, ja silloin mä olin mukana vielä. Mä muistan, että mä jopa pidin puheen siellä kisojen alussa, kun mä nyt satun olemaan ruotsinkielinen, kun oli Ruotsista ja Norjasta sitten osanottaja, niin pidin sitten suomeksi ja ruotsiksi. Siitä on kyllä ollut aika paljon hyötyä kyllä näissä kansainvälisissä kontakteissa, että mä oon ollut ruotsinkielinen. Ja sitten mä oon nyt lukenut myöskin englantia ylivoimaisesti eniten olen tarvinnut kansainvälisesti. Mutta alussa meillä oli hyvin paljon yhteistyötä sekä voimanostossa että myöskin kehorakennussa sitten muiden Pohjoismaiden kanssa, mutta se oli erittäin vaikeata, koska siellä oli se NABBA oli hyvin vahva liitto, varsinkin Norjassa. Se oli oikeastaan vahvempi liitto kuin IFB. Ja minähän ajoin aina vaan IFB:n intressiä, en voinut muuten tehdä, kun mä edustin Wiederiä. Ja sitten Ruotsissa oli taas, se oli kyllä ihan erehdys, että sinne syntyi 2 liittoa. Se oli olemassa IFBB-liitto jo aikaisemmin. Joo. Ja sitten jostain ihmeen syystä, kun se oli Ben Wieder oli niin hyvä ystävä se Boris Sjöbergin kanssa. Sitten piti tehdä Boris Sjöbergin pojalle hankkia jotain työtä. Niin sitten poika Jan Sjöberg, se alkoi myydä Wiederin tuotteita Ruotsissa. Ja sitten hänelle annettiin se IFB-edustus myöskin samalla. Joo. No se Franzén, joka edusti tätä vanhaa liittoa, se suuttui ihan hirveästi. Sitten syntyi semmoinen hirveä sotatilanne oikein Ruotsissa. Se oli kyllä erehdys, että näin tehtiin, mutta mä omalla kustannuksella sitten joudun, mä tiedän miksi mä nyt tein, mutta mä ajattelin, että kyllä se nyt on pakko saada aikaan yhteinen liitto täällä Pohjoismaissa, ja sitten omalla kustannuksella mä matkustin sitten Ruotsiin ja sain nämä osapuolet sitten menemään yhteen. Ja niillä oli semmoinen yhteinen kokous. Mä en ollut mukana siinä yhteisessä kokouksessa, ehkä se oli hyvä vaan, mutta minä olin kyllä saanut sen kokouksen aikaan. Että näin siinä kävi. Joo. Hei, yksi silloin ihan alkuaikojen juttuja, kun Kehorakennusliitto perustettiin 71 niin melkein heti sen jälkeen niin sulla on ollut ihan mieletön kontakti, kun sä sait Arnold Schwarzeneggerin tänne, niin voiko sä siitä kertoa vähän, kun se kaikki haluaa tietää Arnoldista? Joo, mä ymmärrän. Ymmärrän kyllä. Ei se tietenkään silloin ollut niin suuri tähti, mutta siis maailmantähti hän ei ollut missään nimessä, koska ei bodaus ollut niin suuri juttu, mutta bodausalalla hän oli todella suuri tähti jo silloin. Ja hän oli vain 20, mitä hän oli, se oli 22 tai jotain. Se oli jotain semmoista kun hän
nyt sitten tuli Suomen, se oli kyllä Ben Wiide, joka ensin ehdotti, että hän voisi tulla tänne. Mutta se lopullinen kontakti, se kyllä tapahtui Pariisissa, se oli 71, se oli ensimmäistä kertaa, kun Suomen joukkue oli edustettuna MM-kisoissa. Se oli 71 Pariisin MM-kisoissa. Ja se oli aika ihmeellistä, että me nyt käveltiin siellä Pariisissa illalla. Se oli varmaan toisena iltana. Mehän tultiin sinne Pariisiin ensimmäisenä iltana hyvin myöhään. Mehän mentiin yksityiskoneella. Mä kerron siitä tuossa kirjassa. Joo. Siinä on älyttömän hieno ja sellainen pelottava kertomus. Se oli kyllä hullua porukkaa olette silloin. Joo, kun se oli yksi BBC-jäsen, joka sattui olemaan oikeastaan se oli optikko, mutta se oli hänen suuri harrastuksensa oli lentäminen. Joo. Ei sillä mitään oma konetta ollut, niin. Mutta se vuokrasi Keskolta. Keskolla oli oma propellerikone. Siinä oli 2 moottoria, hieno kone. Mutta se oli pitkä matka. Olisikohan se ollut toisena tai kolmantena iltana, kun me mentiin sitten kävelylle sinne ulos hotellin ulkopuolelle. Ja siellä Pariisissa on valtavasti katukahviloita. Ja se oli niin lämmin ilta vielä, että mutta sitten kyllä mä tietysti heti tunsin. Sehän oli suuri tähti jo. Niin, omassa laissa. Omassa laissa oli todella suuri tähti ja me olimme käyttäneet Arnoldia jopa ensimmäisessä firman ensimmäisessä ilmoituksessa oli Arnold. Tässä on kuva vielä siitä. Joo, kyllä se on kirjassa ihan ensimmäisestä, ei firman ensimmäisestä ilmoituksesta, vaan ensimmäisestä body, koska meillä oli vähän muita tuotteita alussa. Niin sitten mä menin vaan rohkeasti, olihan mä kuitenkin vähän vanhempi kuin Arnold, mutta mä kerroin jo tästä, että se oli heti valmis tulemaan Suomeen. Joo. Kyllä, ja mä kerron, minkälaisen vaikutelman hän teki sitten minun tähän, että se oli kun nuori pantteri valmis hyppyyn. Miten mä sanoisin, vielä hienommin tässä. Joo, tämä oli vähän semmoista niin kuin kaunokirjallista tekstiä. No, mutta se kuuluu niin. Joo. Kyllä se teki valtava vaikutuksen. Se oli siis semmoinen niin vahva ja viriilin näköinen. Joo. Niin. Ja semmoisella oma aura tavallaan ympäri oli. Hän oli just semmoinen, kun hän tulee huoneeseen. Kaikki pysähtyy ja kaikki katsoo. Kyllä, just semmoinen. Vaikka ei tietäisi, kuka se on, niin kaikki on sellainen, että ei hemmetti. Joo, kyllä. Ja se mun pituuteni on 178 ja hän on varmaan, mutta ei se ihan jättiläinen, ei se 190, se on jotain 128. Joo, sellainen joo. Mutta kyllä se, mutta painohan on ihan, mä en oli siihen aikaan todella, nythän on hyvin paljon painavampi kuin silloin vuonna 1971. Silloin vielä huomasin, että mä olin vanha yleisurheilija. Niin. Se monta kertaa harmittanut, että kato, jos mä olisin saanut harjoitella painoilla, mä olisin tiennyt ne systeemit, mutta mä harjoittelin Arne Tammerin systeemin mukaan. No ei se nyt ihan ollut oikein niin kuin yleisurheiluvalmentajana maailman parhaita. Mä olisin varmasti saanut paremmat tulokset yleisurheilussa. Joo. Oikealla painoharjoittelulla, joka olisi soveltunut tähän. Mutta 60-luvulla painoharjoittelu vähän aristeltiin muutenkin. Joo, että tulee jäykäksi. Jäykäksi ja köntiksi. Kyllä. Valstehän oli vastaan. Joo. Se kertoi tämä Niilo Salo, joka se oli kova sana se Niilo Salo, 40- ja 50-luvulla. Niin, se teki ensimmäisen bodyoppaan oikeastaan. Joo, kyllä. Hämmästyttävän paljon. No, nyt ei se mitään. Kaikki on kuitenkin, tässä kirjassa niistä on enempi, mutta mun mielestä on hyvä käydä läpi. Kyllä. Mennään siihen Arnoldiin ja sitten sen Suomeen tulo. Niin kuin. Joo, se. No sitten se ei ollut monta päivää sen jälkeen, koska hän tuli suoraan Pariisista tänne. Okei. Että mä olin vastaisesti lentokentällä ja se tuli niin nopeasti, että mä en saanut oikein kunnon hotellihuonetta hänelle, niin kuin omasta mielestäni. Niin. Että se oli sitten tämä kristillisten miesten
mikä se nyt on? NMK. NK:n Joo, hotellista. joo. Ja siellä oli hyvin, mä luulen, että siellä ei sallittu edes olutta. Joo. Kyllä niillä jonkinlainen baari oli siellä, mutta kyllä varmaan oli joku aamiaishuone varmaan, mutta Arnold oli niin vapaamielinen, että sitä ei haitannut mitään. Joo, Se oli ei. koko ajan vaan uusia asioita, se vaan niin kuin joo. oikein janos kaikki elämää. Se oli ainoa paikka. Se tuli, siis sattui olemaan, se usein on kova pula hotellihuoneessa. Se oli sama juttu kuin Ben Vide tuli. Joo. Se tuli myöskin niin yhtäkkiä. Se ilmoitti vain muutaman päivän aikaisemmin. Joo. Hän oli ollut Belgradissa silloin 70. Siellä oli ensimmäinen varsinainen IFB-kongressi. Se oli Belgradissa vuonna 70. Joo. Ja sitten yhtäkkiä vaan se, oli ihan muutama päivä vaan Joo. aikaa sitten tilata hotelli. Kyllä se oli sanonut, että tämä tulossa, mutta se ei ollut ihan ilmoittanut ihan tarkkaa päivämäärä. Ja sitten hänellekin saatiin huone merihotellista. Joo. Ei ole ihan keskustassa. Ja Arnoldille jo tuosta nuorten NMK:ista, siellä se oli. Mutta hei, useita. Eihän Arnold sitten ottanut mitenkään tavalla. Hän oli vaan niin hyvä, että piditte seuraa ja hän teki sen, mitä piti tehdä. Ja joo, kyllä. Stokkalahan oli, eikö ollutkin? Joo, se oli, hän ei ollut ollenkaan, 71 hän oli vain Stokkalla. Joo. Kyllä, ja se oli kyllä erittäin suuri menestys. Siis se oli melkein liian suuri menestys. No kun eikö lehdet kirjoittanut kaikki tämmöiset niin kuin isot lehdet kirjoitti Arnoldista? Joo, ja hirveän paljon saatiin julkisuutta. Ja siis se oli uutta. Se oli jotakin uutta. Ja se steroidiongelma ei ollut niin kovasti esille vielä silloin. Mutta nyt sitten ehkä tänä päivänä yhdistetään paljon enemmän steroideihin. Toivottavasti ollaan menossa kohta parempaa suuntaan, kun nyt on tullut niinku tosi tarkat säännöt. Mutta silloin se ei ollut niin tarkka myöskään vuonna 70, kun yleisurheilijat käytti ihan yleisesti. Se ihan yleisesti siis koska ei ollut kielletty, niin silloin se oli sallittu. Ei. Niin. Siitähän on tehty tutkimus, että me kerron tästä. Joo. Se voi olla, moni ei halua kuulla edes näistä jutuista, että kuinka tarkkaan oli tutkittu joskus 80-luvulla. Että suurin osa näitä, oliko se 72, 76, 78, vai oli se, alkoiko se 76, 78, siinä 76, 80 mitaleista oli saatu näiden doping-aineiden avulla. Kyllähän se huomaa noista. Siis nehän teki älyttömän hyvät tulokset esimerkiksi kuulantyönnössä ja kiekon heitossa ja myöskin esimerkiksi juoksuissa myöskin. Mä en tiedä sitten pitkämaksaa juoksijat täytti sitten, ei ne steroidia käyttänyt niin paljon, ne käytti ehkä muita systeemiä. Joo. Siitä nyt, sehän on kai valtiosalaisuus melkein. No varmasti joo. Ja meitä on varmaan niin kuin luotu kyllä paljastamaan valtion salaisuuksia, että me ollaan vaan tavallisia podiukkoja. Ei. Mutta se on väärin syyttää vain borareita. Että se on hyvin suuri osa semmoista tavallisista borareista, ja varsinkin kuntoborareista ei juuri kukaan käytä, mun mielestäni. Vaikka nyt toi väitti, että toi Stef Wallin, että täällä olisi 10 000, voiko se todella olla? Mä en ole. Kyllä se voi olla, mutta Arnoldista vielä sen verran, että puhutaan enemmän hänestä. Joo, niin Arnoldishan on se, että kukaan ei silloin niin puhunut steroidista silloin, kun Arnold kävi täällä. Ja mä katsoin eilen muistaakseni telkkari uutisissa, niin Arnold oli ilmastokokouksessa Pariisissa ja kaikki vaan, ei kukaan puhunut silloinkaan steroidista, että se on välttynyt sen jutun, että se on niin iso persoona, että sitä ei ole koskaan silleen hirveästi ajettu sen asian takia. Mutta ei ole kysymys nyt Arnoldin mistään steroidin käytössä, mutta yleensä hän oli aktiivinen. 75 oli se, kun hän voitti Etelä-Afrikassa, ja sitten 80 hän voitti tuomari äänille. Niin. Mutta ainahan se on tuomari äänellä Australiassa. Mutta ei siihen aikaan vielä niin hirveästi, että se ei koskaan joutunut, hän ei ollut aktiivinen oikeastaan
silloin vielä. Ja siihen aikaan käytettiin varmaan aika kohtuullisia määriä. No ihan varmasti. Joo, verrattuna mitä nyt tässä jotain 10 vuotta sitten tai 5 vuotta sitten on käytetty Mr. Olympiakisoissa. Ne on ihan toisen näköisiä, mitä Arnold oli silloin. Mutta Niin. se, mikä on mielenkiintoista sun uralla minun mielestä, että sä oot ollut niin kuin paikalla silloin, kun Pumping Iron kuvattiin Pretoriassa vuonna 1975. Se oli Mr. Universe-kilpailu, eli MM-kilpailu, ja sitten niin kuin vielä Mr. Olympia. Ja siellä oli World Congress ja kaikki tämmöiset, että niin kuin ne, jotka ei tiedä hölynpölykään mistään asioista niin kuin historiasta, niin tietää, että Pumping Iron on se elokuva, jolla Arnold nousi niin kuin suurten ihmisten tai suurten massojen niin kuin tietoisuuteen. Ja se oli varmaan mielenkiintoinen paikkana, että siellähän oli järjestetty ihan niin kuin kuninkaallinen kohtelu teille kaikille MM-kilpailijoille ja joukkueen johdolle. Eikö teillä ollut hienot hotellit ja kaikki tämmöiset? Joo, se oli ilman muuta Pretoria hieno hotelli. Joo, kyllä. Siellä oli Operheim siihen aikaan, että se oli niin kuin aika tulella leikkimessä se juttu. Mutta tämä oli yksi näistä kaikkein hienommista matkoista. Voi olla, että se oli kaikki hienoin. Mä ehkä sanon, että se on kaikki hienoin. Myöskin Egyptin matka oli kyllä erittäin. 812. Joo, se oli muistolikas myöskin. Ja hän voitti silloin, ja Pumping Iron filmattiin siellä, mutta siis mun muistaakseni niin se yksi osa filmattiin jo, siellä filmattiin paljon myöskin Bagdadissa, tai se oli oikeastaan Babylonissa, kun se on Bagdadin ulkopuolella, se on sinne aika monta kilometriä, voisiko sinne olla matka ainakin, ehkä 50, ehkä 100 kilometriä matka, se oli kyllä koko päivän retki, kun mentiin Bagdadiin, ei kun Babyloniin. Joo. Ja siellä filmattiin myöskin paljon. Mutta siellä tehtiin paljon, George Butlerhan teki siellä, niin kuin, ne teki sen Pumping Iron kirjan, jossa Ed Colney se kirja tehtiin Bagdadissa. Joo, kyllä. Ja sitten tehtiin jatkojuttu. Sitten se sattui olemaan sama nimi. Filmillä on sama nimi. Mutta ei se loppujen lopuksi kai ei ole niin hyvin paljon yhteistä. Mutta ehkä se oli niin hyvä nimi, että se otettiin myöskin tämä filmi, sama nimi. Mutta siinähän oli se teema, tuossa filmissähän oli tämä taistelu Schwarzeneggerin ja sitten tämä Louis Ferrigno. Joo. Ja ennen kaikkea seurattiin Louis Ferrignon harjoittelu kotona. Se oli niin kuin New Yorkissa, niin Brooklynissa, ja sitten taas Arnold oli Venices, Kaliforniassa. Köyhä poika, joka, kyllä. Ja sitten se fulminoitui siihen sitten Pretorian kilpailuun. Joo, ja se sitten tuli tosi, sekä kirjasta että filmistä tuli erittäin suuria. Oliko se katsomassa sitä Olympiaa silloin? Siis 75 Pretoriassa? Joo, ilman muuta. Mä kerron siitä. Kerro. Joo, kyllä mä kerron siitä. Mutta sillä joo. Kyllä mä olin siellä, se oli hieno paikka, se oli varmaan hienon auditorio koko Pretoriassa. Sehän oli yliopiston valtava juhlasali. Joo. Ja siellä oli ihmisellä oli hienot vaatteet ja kyllä olisiko miehellä ollut smokki, mutta ainakin naisilla, erittäin paljon naisia, jotka oli pitkässä iltapuvussa. Mulla on kuviakin näistä naisista. En voinut, mulla on aika paljon kuvia. Tässä on, jos otetaan kansikuva mukaan, tässä on 90 kuvaa, se on suhtkoht paljon. 32 kuvasivua. Niin mulla oli niin hirveästi kuvia, että valitettavasti ei voi kaikkia julkaista. Jos me ottaisiin kaikki kuvat, me voitaisiin julkaista 400 sivua, jossa olisi vain kuvia. Mutta tuossakin on hieno otanta kuitenkin, että siitä saa hyvän semmoisen kuvan, missä mennään. Me yritin sillä tavalla, että jokainen, joka nyt on jollain tavalla vaikuttanut liitossa, että se olisi edustettuna. Mä valitan, että mulla oli tosi vaikea saada kuva tuosta Reimanin vaimosta. Tämä on vähän huono kuva, mutta toisaalta tämä on tämmöinen tilannekuva. Hänestä ei ole poseerauskuva. Mulla olisi ollut yksi hyvä poseerauskuva, mutta mä en uskaltanut ottaa sitä, koska mä olisin joutunut ottamaan sitten toisen valokuvan. Ja mä olen melkein
yksinomaan käyttänyt omia kuvia. Joo. Kun mä oon aina ollut kiinnostunut valokuvaamisesta ja sitten tietysti totta kai mä oon sitten käyttänyt omia kuvia. Tämä on minun kameralla kyllä otettu tämä kuva, mutta se on kansikuva tosiaan. Mutta tämähän on oikein luottokuvaaja, tämä, joka on ottanut sen. Siis Art Zeller, se on kuuluisa nimi. Art Zeller, joo. Se oli siihen aikaan, se oli tosi kuuluisa. Se oli 60-luvun, se 50-luvun lopusta, 60-luvun, 70-luvulla ja vielä 80-luvulla Art Zeller teki niin kuin mustavalkokuvia aina pienellä omalla samalla kameralla. Joo, sitten toinen oli suuri, se oli Caruso. Mä oon molemmat tavannut. Mä oon puhunut paljon tämän Art Zellerin kanssa. Joo. Caruso oli aikaisempi kuin Art Zeller. Caruso oli joskus 40-luvulla. Hän ei elä enää. Joo, ei kummatkaan elä. Mutta mä oon tavannut Art Zellerin kuitenkin, että mulla oli kunnia joskus 80-luvulla. Se on myöskin aina ollut kiinnostunut valokuvaamisesta, olen huomannut. Hän on pakon edessä, että kukaan muu ei tehnyt sitä silloin. Nythän on, silloin hän otettiin filmille kaikkea. Nythän on ihan toinen maailma. Nyt on toinen maailma. Täysin. Nyt saadaan näin lehtiin, on saatu niin valtava hyviä kuvia. Kyllä. Niin. Ja yksi hyvä valokuvaaja on tuossa kameran toisella puolella, joka äänittää tätä hommaa. Niin, joo. Siellä esimerkiksi. Niin se on mennyt niin hirveästi eteenpäin, toi koko ala. Joo. Yksi hienoimmista kuvista, mitä sä oot koskaan ottanut, mitä mä ainakin tiedän, ja mikä on levinnyt älyttömän paljon eri lehtiin, on se pyramidin, ja sitten siinä on Keijo Reiman ja sitten tuo Kivioja. Mä tiedän, mä on itse sitä samaa mieltä, että se on mun hienoin kuvani. Mutta se julkaistiin jo silloin, kun mä olin firmassa mukana. Se tapahtui, se oli 81, joo. Ja se oli niin kuin samalla mainostettiin Wrangen nimiä, että mä oon luopunut siitä kuvasta ihan ilmaiseksi, vaan että että firma saa mainostaa. Joo, mutta kyllähän se niin kuin... Että oikeastaan mä olisi voinut tehdä jonkun verran rahakin, kun sitä on käytetty ympäri maailmaa, mä tiedän. Joo. Mutta emme voi, miten mä pystyn nyt, jos joku Australiassa... Nykyään varsinkin, niin se on ihan kuinka me voi valvoa intressiä? Niin on. Se on aika vaikeata. Joo, mä tässä yritän samalla niin kuin etsiä tästä kirjasta sitä kohtaa, missä se on se... Se on tämän jälkeen? 81. Aha, 81, siis sivulla vai? Ai ei se. Sitä. Tässä alkaa olemaan niin kuin sitä aikaa. Tuolla. Joo, kyllä. No, jos tämä nyt näkyy sitten videolla sitten, niin, kyllä. Niin tämmöinen, tämä on ihan mielettömän yksi hienommista bodykuvista, mitä ikinä nähnyt. Jees. Niin aivan mahtava. Niin Savolaisen Jykä ja Keijo Reiman tosiaan. Joo, kyllä. Ja kyllä. Sittenhän oli semmoinen hieno hetki, kun vuonna 80 Manilassa Filippiineillä niin Jorma Räty teki sellaista juttua, mitä ei koskaan senikään jälkeen tehty, eikä voitettu yleisen sarjan kehorakennuksen maailmanmestaruus. Niin, ja täysillä pisteillä, mikä oli se oli ensimmäinen kerta maailmassa, kun kukaan voittaa täysillä pisteillä, ja se oli Jorma. Joo, mä en ole valitettavasti päässyt mä en ollut Manilassa mukana, kun mun äidillä oli silloin, ilmeisesti se oli 80, koska hänellä oli 50-vuotispäivä. Mä en voinut lähteä pois. Kyllä äiti on sen verran, äiti on tärkeämpi kuitenkin kuin joku bodauskisa, kun mä tiedän, että kaverit hoitaa hommansa. Joo, kyllähän ne hoitikin. Ne hoitikin. Tosi hieno joukko, että Keijo Reiman oli 3. ja sitten oli 14. Se oli kyllä hieno saavutus kehorakennusalalla, mitä koskaan on ollut. Ja siitä oikeastaan tavallaan lähti tämä koko nykybuumi, koska sitten niin kuin suomalaiset alkoi uskomaan itsensä kehorakentajat, meistä on johonkin. Me pystytään. Mäkin luin vuonna 80, kun mä olin just aloittanut reenaan, niin mä näin ilmoituksen Etelä-Suomen Sanomissa, jossa oli pieni niin kuin juttu, että Jorma Räty voitti kehorakennuksessa maailmanmestaruuden. Ja mä katson silleen, mä olin just reenannut vissiin 2 kuukautta, mä ajattelin, että jumalauta, että suomalaisetkin pystyy tällaiseen. Se oli ihan hirveä Heikki juttu. Salonenkin, just tästä samasta jutusta. Heikki Salonen oli matkalla jossakin Suomessa. Hän istui bussissa ja sitten mä luulen, että se oli ilta. Sitten radio oli päällä.
Joo. Ja hän sitten bussin radiossa ilmoitettiin, että suomalainen Jorma Räty on voittanut maailmanmestaruuden. Joo. Heikki Salonen sanoi, että no ei ole tehty turhaa täällä työtä. Joo. Hän sanoi, että semmoinen ajatus tuli. Joo. Niin, mä muistan aina, kun Heikki Salo kertoi tämän, Joo. että se oli jopa radiossa sanottiin. Joo. Ja Heikki Salonen Joo. oli niin kuin Suomen Kehorakennusliiton ensimmäinen Joo, puheenjohtaja. Joo, kyllä. ja monivuotinen. Se oli niinku, 10-12 vuotta. Se oli itsestään selvää. Joo. Sitten jälkeenpäin niin kuin tarjottiin kyllä sitten kun esimerkiksi Jorma Räty oli jättänyt, kyllä olisikohan se ollut Jouni Virtamoko, oli mun kimpussa, että minä voisin ryhtyä puheenjohtajaksi, en sitten viitsinyt enää, kun mä olin jo myynyt firmani, että mulla on nyt niin kuin, on päässyt nyt vähäksi aikaa pois tästä, mutta sehän kiinnostushan heräsi sitten, niin kun mä kerron tästä. Joo. Ja samalla tämä kirjahan on paras historiikki, mitä suomalaiset kehorakennus on ikinä tehty, ja hyvin tarkka sellainen. Siellä on pöytäkirjoja, kaikennäköisiä tarkkoja niin kuin, tämmöisiä niin kuin kuvaelmia asioista ja sun jotain vanhoja niin kuin muistiinpanoja, mitä sä oot sitten niin kuin uudestaan kirjoittanut, mikä on ihan äärettömän hieno juttu, koska siellä on melkein minuutin tarkkuudella, mitä tapahtuu mitäkin. Ja sitä pidän semmoisena niin kuin ihan tajuttoman hienona juttuna. No joo, sitä voi käyttää historiikkina, mutta ei se oikeastaan ole. Jos olisi kirjoittanut niin kuin kokonaan vaan liiton historiikin, en olisi ottanut tätä niin kuin omaa firma ollenkaan mukaan. Joo, tämä on enemmän niin kuin mun oma elämäni historiikki. Mutta sen takia tämä onkin kiinnostavampi mun mielestä, koska se kertoo myöskin siitä, että minkälaisessa tilanteessa oltiin kehorakennusmaailmassa, miten tämä koko juttu alkoi, kun sä aloit myymään niitä 30 proteiinipurkkeja, että menisiköhän nämä kaupaksi, ja sitten kun sä tilasit lisää, ja sitten sä otit Bodyshaperin, mikä alkoi myymään. Joo, se oli ihan mieletön tuote. Ja sitten sä aloit itse tekemään, että siinä oli niin hirveästi kaikennäköistä niin sälää, mikä liittyy tähän. Mä yritin saada semmoista rytmiä, että välillä liitto, välillä oma firma ja välillä jonkun verran yksityiselämästä, mutta aika vähän yksityiselämästä loppujen lopuksi verrattuna ensimmäisen kirjaan. Siinä on nyt todella paljon yksityiselämästä, monen mielestä liikaa jopa. No mutta se oli ohkaisempi kirja pikkasen, ja sitten se oli ruotsin kielellä, mikä oli silloin sulle se niinku. Ja sitten tässä vaiheessahan sä joudut jo puhumaan suomeen paljon enemmän, koska itse asiassa toi mun siis sanotaan 11-vuotiaana mä en osannut suomea ollenkaan. Joo. Mä oon täysin ruotsikielisessä kylästä. Niin. Mutta itse asiassa siis se ratkaiseva juttu, se oli kyllä sotaväki. Joo. Siellä oli, kun mä joudun RUK:hon, se oli jumakauta, se oli vaikeata alussa, se oli pakko vaan puhua ja antaa käskyä suomeksi. Niin, mutta sehän oli se ensimmäinen osa sun muistelmia olikin johonkin 30 asti. Jo 32, kyllä. Ja sitten tämä on sitten niin kuin kyllä. tästä eteenpäin. Ja tämä on, ei taas paljon ole ruotsikielisessä maailmassa, ei juuri mitään. Se on pääosin suomenkielisessä ja jonkun verran englanninkielisessä maailmassa. Ruotsikielisessä maailmassa oikeastaan silloin, kun mentiin Ruotsiin tai Norjaan. Norjan kieli, se on melkein täysin sama kuin ruotsi. Moni ei käsitä sitä ollenkaan Suomessa, mutta tanskan kieli se on ihan mahdoton kieli. Mä en saa mitään selvää siitä. Tanskan kielisestä tekstistä saa kyllä selvää, mutta ne lausuu ne sanot niin ihmeellisesti. Kun mä äsken tuossa sanoin siitä 80 vuodesta Jorman hienosta menestyksestä ja kehorakennuksen oikeastaan tavallaan, se oli se niin kuin superalku, taas uusi superalku. Niin sittenhän siihen tuli heti seuraavana vuonna tuli Kike sitten, ja se oli todella vahvasti Rami Oyn kanssa. Niin sä olit niin kuin sponsoroimassa niin Kiken uraa ihan alusta lähtien. Joo, kyllä. Kato, ei Kike olisi edes lähetetty, ei meillä ollut Lontooseen. Eihän meillä ollut, siis silloin kun tehtiin vuoden budjetti, ei ollut puhetta edes naisten kehorakennuksesta. Se tuli kevään aikana. Joo. Ja EM-karsinnoissa oli eka kilpailu. Sitten mä sanon, että siis toi oli se oli varsinkin kuin Oscar State. Se oli kunnon mies. Joo, se IFBB:n pääsihteeri. Mä kunnioitan tätä Oscar Statea ihan hirveästi. Vanha englantilainen gentleman oikein. Painonnostoliiton myös. Joo, painonnostoliiton entinen
pääsihteeri. Se joo. oli hyvin arvostettu koko urheilumaailmassa, kansainvälisessä urheilumaailmassa. Se oli oikein tosi hieno juttu IFB:llä, että se yrittyi sitten auttamaan. Mutta kauhealla Benniä. Benin pommituksella ekaksi, että se sai sen puolelleen. Juu, Ei se varmaan ollut joo. helppo homma. Ei varmaan ollut. Että se oli työvoitto Benille. Mä monta kertaa ihmetellyt, että miten se taloudellisesti tuli toimeen toi Oscar State. Me piti kyllä puhua jostakin muusta. Nyt Ei se haittaa. Joo, mutta Kiken voitosta. Kike, Kike. Joo. Ja sitten sponsoroinnista. Joo, kyllä. No mä sanoin, että kyllä kai se pommitti niin hirveästi taas meitä taas, että Suomeen pitää nyt lähettää ehdottomasti. Että itse kai nyt on niin vanhanaikaisia kuin Turkissa. Turkia pari totaalisesti hanttiin. Ei missään nimessä joku, että musliminainen nyt tuli sieltä. No ei missään nimessä. Niitä vasta 5 vuotta sitten tullutkin. Niin. No sitten miten se nyt vaan, mä takaisin ainakin, että Kike-matkan. Itse asiassa kyllä Wrangel-yhtiö maksoi sen matkan, kyllä. Se oli kyllä näin. Mä en muista nyt ihan mitä mä sanoin, mutta käytännössä se oli kyllä näin. Joo, silloin se tosi erikoinen tilanne. Pidettiin jossain salilla, muistaakseni Keravalla, missä ihmeessä, Jouni Virta muistaa se ehkä paremmin, mutta pidettiin niin kuin epävirallinen SM-kilpailu, niin kuin naisten kilpailu. Ja sitten pidettiin toinen kilpailu, mikä oli EM-karsinta, ja se oli mun mielestä Helsingin tuolla messukeskuksessa, UKK-hallissa. Tuosta me en tiedä yhtään mitään, että Kerava, mä en kuullut koskaan, että jossain Helsingin salilta jossain. Joo, se oli, tämä mä sanon, se ainoa mistä mä oon tietoinen, se oli joku Helsinki Gym, mutta se ei ollut liiton jäsen edes. Joo. Kuinka se, eihän tommonen seura, joka ei ole liiton gym, ei se voi järjestää edes virallista karsintaa. Ei, mutta se olikin semmoinen. Mutta tavallaan itse asiassa se oli se ensimmäinen. Se oli ensimmäinen. Joo. Mutta se oli pakko ottaa nyt se tyttö, joka jostakin piti ottaa sen. Niin. Vaikka liitto ei ollut virallisesti järjestänyt yhtään ainoata kisaa. Sitten järjestettiin joku Jyväskylässäkin joku pikkukisa. Saattoi olla, mä en muista. Mutta siitä mä oon täysin varma, että Helsingin Gym ei ollut liiton jäsen. Ei se ollutkaan. Koska mä olin taloudenhoitaja, mä tiesin tarkalleen, mitkä seurat on mukana liitossa. Joo, se ei ollut, mutta siellä oli jossain Ilta-Sanomassa, Ilta-lehdessä oli kuva, että ensimmäinen suomalainen niin naiskeuhrajuuskilpailu, niin se oli se. Mutta sitten kuukausi sen jälkeen oli sitten UKK-halli, entinen UKK-halli niin kuin messukeskuksessa, jossa järjestettiin sitten, niin kuin, sitten virallinen tämmöinen EM-karsinta. Mä en muista tuommoista ollenkaan. Se oli muuten 82. Mä korjaan, tässä vaiheessa mä korjaan. 82 vuonna se oli. Se oli sen takia, että Mario Selin voitti siellä ja Keijo voitti siellä. Joo, silloin se oli virallinen. Se oli virallinen SM-kisa. Joo. Kyllä. Mutta Kike voitti, että se pääsi siltä vaan sitten kuitenkin sinne World Gamesiin ja sen jälkeen se oli niinku peli selvää sitten, mitä se meni. Kyllä. Joka paikkaan. Joo, sitten se on varma, että me maksettiin hänen matkansa sponsorina. Ihan virallisena sponsorina maksettiin, sinne Santa Clara, joo. Kyllä. Eli USA:n länsirannikolla. Kyllä, ja siellä kun hän voitti, niin sitten se räjähti. Joo. Ei se niin paljon ollut vielä EM-kisojen jälkeen, kyllä se aika paljon, mutta aika paljon se oli kyllä, kun häntä verrattiin vähän misseihin. Että nyt kun suomalainen missi voittaa, olihan se miss. niin, Miss Olympia. Niin kuin, mä olin Miss Olympia, mutta mikä se, kun hän voitti EM-kisat, oliko hän Euroopan mestari? Euroopan mestari, joo. Ei se missä Eurooppa voinut olla, ei. Ei, kyllä se oli Euroopan mestari. Mutta hän oli Miss Olympia, Joo. Miss Olympia, se oli kyllä se iso juttu, kaikki suuri juttu tietysti. Mutta kunhan se voitti peräkkäin, se oli ihmeellistä, että virallisesti Suomen mestari hän ei ollut. Hän ei koskaan ollut virallinen Suomen mestari. Niin, siitä vaan tuli mieleen sille kansanedustaja Ritva Elomaan tiedoksi, että järjestetään mastersarja tarvittaessa. Lukematon määrä lehtiä sanoi, että että hän on voittanut kaikki tittelit Suomen mestaruudesta alkaen, mutta ei pidä ihan paikkaansa. Hän ei myöskään koskaan ollut maailmanmestari, virallinen. Joo. Se oli toinen, se oli M-kisossa. Joo. Sama kuin... Mutta
älyttömän hienoa aikaa. Että se oli semmoista, niin kuin, ja samoin niin kuin teidän firma niin kuin meni eteenpäin juosten oikein silloin, koska nehän kaikki... Se oli, siis siihen aikaan mä sanoin, että mun ei tarvitse lukea mitään romaania. Että joka päivä oli niin kuin osa jotakin romaania. Tapahtui koko ajan jotakin. Että mehän oltiin nuoria ja komeita vielä siihen aikaan. niin. Puhu itsestäsi. No, ihan vauva ehkä silloin. mä puhun enemmän vaimostani. niin. Joo. Kyllä. Ja 83 mäkin tulin mukaan näihin kuvioihin sitten silleen, että tulin näihin liittojuttuihin 83-84 muistaakseni. Ja siinä oli aika sellainen mielenkiintoinen juttu, että sähän lähdit niin kuin tavallaan kehorakennusjutusta pois 83, eikö se oli niin? Se oli 84. Joo, se oli vuosikokouksessa 84. Joo, ja mä tulin silloin tilalle. Tai en tilalle, mutta niin kuin mut valittiin hallitukseen, eli meidän tiet kohtasi tavallaan aika hassusti lineaarisesti. Joo, kyllä. Ja meillä oli sitten, sun isäs kanssa oltiin samanaikaisesti hallituksessa. Joo. Et ihan hallituksessa ollut ihan alussa. Mä en muista enää, siitä on niin kauan ja mä en ole sellainen niin miettinyt koko asiaa. Ja sittenhän meillä oli tämä uusi, sitten se oli 83, kun oli se iso juttu, kun se oli myöskin silloin, kun Kimmo valloitti liiton muutamaksi kuukaudeksi. Silloin vasta tapahtui, melkein joka päivä tapahtui, kun Kimmo on mukana kuvassa. Kyllä, Kimmo Elomaa. Kimmo Elomaa, joo. Ja silloin pidettiin se valtava siis ylimääräinen vuosikokous, mutta sitten perustettiin myöskin uusi liitto, Suomen kehonrakennusliiton. Suomen kehorakennusurheilun keskusliitto. Urheilukeskusliitto, joo. Aika monen nimihirviö. Se on sama juttu kuin tässä nimessä Suomen fitnessurheilu. Se on hyvä. Joo. Ja se oli muuten rädyn se pointtisi koko hommas, että Suomen kehorakennusurheilun keskusliitto, se urheilu oli siinä se pointti niin kuin Jormalla. Kyllä. Joo, kyllä se oli pitkä keskustelu, että mikä pannaan niin kuin nimeksi, kun se ei voinut olla enää Suomen kehonrakennusliitto. Se piti olla joku uusi, oli kokonaan uusi liitto. Joo. Siihen ei otettu enää yksityisjäseniä, mutta alussa se oli pakko olla yksityislähtiä, kun ei ollut seuroja. Mä olin silloin nuori jätkä, niin mua nauratti aina se lyhenne, se on SKUKL. Niin, joo, se oli vähän sellainen korli, niin kuin, että tiedä minkä takia, mutta se aina, niin kuin, aina kun sanoi SKUKL, niin kävi niin kuin huvittaa. Kyllä. Joo, siellä oli kyllä tapahtumaa silloin ja vaikka mitä. Ja tavallaan niin kuin, kuitenkin lajikin eli hyvin, että tuli Mario Selin noussa seuraavana vuonna, tai sitten silloin 82-83 hän oli se oli myöskin erittäin hieno tyyppi tuo Mario Selin, kun silloin sattumalta silloin syntyi, mä en tiedä kuinka vanha hän on, mä tiedän vaan, että silloin sattumalta syntymäpäivä samana päivänä kuin mulla on. Mario voi kuunnella tätä ihan hyvin. Joo. Mä tulen tägäämään sen silleen, että Mario niin kuin ainakin huomaa sen. Että... mehän käytiin mutta se oli 87. Mä luulen, että ei ne ole asuneet vielä silloin Havaijilla. Ei, kun ne muutti ekaksi tuonne Washingtoniin. Joo, se oli siellä Hannohan oli siellä. Se oli joku, ei se nyt diplomaatti ollut, mutta olisiko se ollut housekeeper joku tämmöinen. Housekeeper tai yleismies. Jantunen yleismies Jantunen se oli siellä. Olikohan se myöskin talkkarina niin kuin autokuljettajana siellä näillä diplomaateilla ja se varmaan tuntee paljon. Joo, ja tosiaan niin kuin niille, jotka ei tiedä, niin Mario Selin voitti 82 vuonna Euroopan mestaruuden. Ja sitten hän tuli ammattilaista ja hän oli 2-3 kertaa olympiassa 6 joukossa. Miss Olympiassa, eli kysymys niin kuin älyttömän lahjakkaasta niin ja paljon lehtien kansissa niin ulkomailla. Mähän on säästänyt kaikki nämä naisten lehdet ja se oli erittäin paljon esille suomalaisissa naisten lehdissä. Koska hän oli hirveän tyylikäs. Tyylikäs ja myöskin Pirjo oli erittäin paljon esille. Ja Pirjo Reiman Aho, mikä se oli nyt? Pirjo Haapalo. Haapalo. Ja nyt sitten Reiman. Joo. Kyllä. Eli Reikun vaimo. Reikun vaimo, joo. Oli sellaisia vahvoja persoonia, mitkä vei eteenpäin tätä niin Suomen kehorakennus naisten puolella ihan todella kovasti. Kyllä. Että sitten se on ollut kyllä kaikki eniten mukana loppujen lopuksi. No, mutta se ihan johtuu siitä, että tuli niin aikaisin peliä. Niin, mä olin paljon, itse asiassa paljon vanhempi. Mä olin 15 vuotta niin kuin erittäin aktiivisesti. Joo.
Ja sitten ehkä olisi ollut ainakin business-puolella olisi ollut halukas sitten tulemaan mukaan, mutta se voi olla vaan, että se oli hyvä, että sitten kävi niin kuin kävi. Mä kerron siitä Joo. paremmin tässä kirjassa, jos joku on kiinnostunut. Kyllä pakosti on, koska niin kuin sä oot niitä ainoita harvoja suomalaisia henkilöitä, mä sanon tosiaan tosi harvoja, jotka on käynyt Joe Waderin tuolla toimistolla Woodland Hillsillä ja Irving Streetillä. Joo. Ja se oli todella niin kuin fantastisen hieno. Joo, mä oon käynyt sekä hänen... Siis mä ja sä oot käynyt himassa vielä. Joo, mä oon käynyt molempia veljen kodissa ja myöskin konttorissa. Joo. Ja tutustunut molempien vaimoihin. Joo, Bettin ja Juketteen. Joo. Tämä nyt menee suurelle yleisölle, niin ehkä mä nyt ihan kerron nyt kaikkia yksityiskohtia. Mä oon aika paljon kyllä kertonut kirjassa, mutta itse asiassa me tiedän vielä paljon enemmän. Joo. Kaikkea ei voi panna kirjaan. Joo. Niin. Mutta sun täytyy joskus kertoa ne mulle silleen, että ei kamera rulla. Ei edes nyt. Joo, ei nyt, mutta myöhemmin. Se oli toi Betti, se oli kyllä aikamoinen. Vasta Viiden veljesten kirjasta me sain tietää, minkälainen tyyppi se loppujen lopuksi oli toi Betti. Joo. Se oli kivekova liikenainen. Joo. Sitä mä en olisi voinut kuvitella, kun mä luulen, että se on tommoinen tyhmä blondiini. Joo, ja kato, se on kaikkea muuta. Silloin kun me John kanssa naimisiin 50-luvun lopulla, 60-luvun alussa, niin se oli pelkkä niin kuin valokuvamalli, kansimalli. Kyllä. Ja oli pelkästään vaan sellainen niin kuin ihmisten niin kuin esineenä kuvissa. Kyllä, kyllä. Ja on tällä hetkellä niin 93 ja on skarppi vielä tällä hetkellä. Onko se niin vanha? 93? Mun mielestä se on 93 vai 90, jotain tällaista näin. Niin, siis Joe Wadehän oli aikaisemmin ollut naimisissa toisen naisen kanssa. Ja silloin lapsi sen toisen naisen, silloin vaan yksi tytär silloin. Joo. Ja valitettavasti hänellähän olisi ilman muuta pitänyt olla, se olisi ollut hyvä, jos hänellä olisi ollut poika, joka olisi jatkanut tätä. Nythän se on Erik Wiede, Ben Wieden poika, joka jollain tavalla jatkaa tätä rahan tuhlaamista sanotaan. Mä voin sanoa, että se voi jatkaa niin kuin, tavallaan hyvää elämää nyt sillä, että miten veljekset tekee. Mä luulen, että hän on liike-elämässä mukana, mutta sitten näistä muista, Ben Wieden muista pojista mä en tiedä yhtään mitään. No, mä oon kuullut vähän huhuja, mutta ne on vaan huhuja. Joo. Niin. Ja olisiko se todella niin vanha kuin 93? Siis kyllä se vaikutti... Jos oli 20 vaikka vuonna 60, niin sitten se olisi niin kuin sun ikäinen suurin piirtein. Niin. Eli sä oot nyt just täytit 80. No joo, kyllä. Onneksi olkoon. Näin se on vaan, niin kiitos vaan. On se nyt tähän niin kuin, vähän niin kuin incognito muodossa nyt on viettänyt tämän päivän, tai sen päivän. Se on vähän aikaisemmin jo. Joo. No mutta joka tapauksessa Betty on hyvässä kunnossa tällä hetkellä. Niin kuin ajatus toimii ja kaikkea. Tämä Rafael Santonia, joka niin kuin näki hänet olympian aikana. Kun hänen kautta se voit saada tietää vaikka kuinka paljon. Joo. Rafael tosiaan niin kuin kertoi, niin kuin, että Betty on hyvässä iskussa vielä. Että. En usko, että se olisi niin vanha. No mä otan selvää tästä. Mutta voi olla, kun ei oikein usko itsestään edes. Että mä pidän kyllä itseäni näin niin kuin, että forever 39. No, mutta se on sama. Mä oon kohta 55, niin mä ajattelin koko ajan, että mä oon 30. Mikä on tyhmää, mutta siis sellainen, että niin se vaan menee. Että. Joo, sitten, mutta ootte kuullut yhtään mitään tuosta Hygietistä? En mitään sen ihmeempää. Eli Benin vaimosta. Benin vaimo. Tuula niin arveli, että nehän kävi hyvin, niillä oli joku paikka siellä Floridassa. Ja Tuula sanoi, että sinne se lähti kyllä ilman muuta, ei se viitsi jäädä sinne kylmään Montrealiin, niin. Mutta Ben piti Montrealista. Se oli enemmän kotona Montrealissa, kun Joe haluaa olla lämpimässä. Joo. Niin. Ja se oli ehkä liiton kannalta myöskin parempi paikka Montreal. Kanada se on semmoinen, se ei ole niin puolueellinen.
se ei ole sama kuin USA. Joo, se on helpompi lähestyä vaikka jotain kyllä. arabimaita, kun sä oot Kanadasta, kun taas USAsta. Kyllä. Se oli varmaan aika tärkeä syy. Ja ne oli molemmat semmoinen erittäin aktiivisia. Se oli varmaan parempi, että ne ei ollut samalla paikkunnalla. Joo. Aluksi oli ihan kavereita, mutta sitten sen jälkeen piti niin kuin vähän... Tosta me en tiedä oikein, että kyllä ne loppuun saakka ainakin ulospäin oli aika hyviä kavereita. Me ehkä se on Tanja voinut jotain muuta kertoa, mutta tämä vientipäällikkö Eugene Theriault, se nyt kertoo kaikenlaista. Mitä se kertoo niin paljon huhuja ja me en voinut kirjoittaa tähän. Niin, mutta sehän sai fulut. Se sai potkut. Eugene? Niin. No, ja Harris Kagan myöskin, joka oli niin, tunsitko hän, tutustuit Harris Kagan? Joo. Se oli vielä ainakin 89 mukana, Joo, oli. tai 90-luvulla vielä. Joo. Mutta toi nyt kertoo kaikenlaista toi Jouni. Kato, Jounihan se tutustui taas tähän, joka nyt taas tuli takaisin IFB. Wayne DeMilia. No se Wayne DeMilia oli taas kertonut kaikenlaista Joo. Jounille Joo. Kaganista ja Kaganin ja Pamelasta. Joo. Niin. Joo, kyllä se sellainen niin kuin seurapiiri. Sanotaan näin, että se joskus olisi ihan kiva puhua näistä, kun ei oteta nauhalle. Joo, kyllä me tehdäänkin sen vielä. Mutta hei, sen verran siitä Joesta, että eikö Joe ollut silloin jo 70-luvun lopussa, niin se kertonut sulle, että suurin osa bisneksestä, niin kuin mitä Vaderilläkin oli, että he tekivät niin kuin, kaikkien julkaisutoimintaa, eli lehtiä, kirjoja, kaikenlaisia oppaita, sitten niillä oli lisäravinteet, kaikennäköiset tällaiset, niillä oli laitteet, niillä oli kaikkea, kyllä, mitä voi niin kuvitella. Oli. Eikö se sanonut jotain, että 90% meni silloin fitness-juttuihin, kyllä. Siis tämmöiseen kuntoiluun. Ja se oli ehkä ei välttämättä pitänyt paikkansa sitten silloin, kun se body shape boomi oli mennyt ohitse, mutta silloin juuri. Siis se oli niin valtava menestysartikkeli toi body shape, kun niin miljoonia. Ja se on iso maa. Ja kato, Betti harjoitteli TV:ssä. Joo. Bodyshaperillä. Mutta Tuula teki samaan Suomessa, oli mainoksissa. Kyllä. Sun vaimo. Joo, kyllä. Joo. No, mulla oli se hyvä tuuri. Mutta se oli ihan hyviä kuvia, ei voi mitään. Kyllä, hän oli vähän, sanoisin, virtaviivaisempi. Joo. Vähän suomalaisempi tyyppi kuin Betti. Niin, mutta se oli myyvempi Suomessa ihan varmaan. Kyllä. Mä en juuri koskaan käyttänyt, mä olisi voinut käyttää Bettin kuvia, mutta mä en juuri koskaan käyttänyt niitä. Joo. Siis sillä oli siis niin valtavat rinnat, että mä en usko, että ne olisi ollut luonnolliset. Niin. Ja se oli jo 70-luvulla. Kyllä niillä oli ne semmoiset systeemit jo varmaan siihen aikaan USAssa. Kyllä varmaan, joo. Tehtiin vaikka mitä. Joo, kyllä. Ja sitten niillä, kun oli rahaa kuitenkin tehdä, niin... Joo, kyllä. Siinä mielessä. Mutta fiksu nainen, se oli äärimmäisen fiksu nainen. Nyt se huomasin vasta nyt, kun mä oon lukenut tämän. Ootko lukenut? Drivers of Iron. Joo. Siitä mä vasta huomasin, että toihan on valtava toihan on ihan vaikka varsinainen bisnesnainen. Ja sitä ei olisi voinut uskoa. Kyllä se, nyt niin, että se oli fiksu, mutta se oli hirveä, niillä oli molemmalla tämä systeemi, että ne oli ne oppi kyselemällä. Joo, Joe ja Betty. Molemmat. Joo. Ja sitten oli näin, kun me istuttiin sitten ravintolassa siellä yhtenä iltana, niin mä luulen, että toi Betty niin kun, oli saanut semmoisen käsityksen, että mä olen Ruotsista. Okay. Koska mä huomasin selvästi, että se oli etukäteen lukenut kaikenlaista Ruotsista. Joo. Mutta se ei ollut niin tietoinen Suomesta. Se oli varmaan lukenut etukäteen, kun hän tiesi, että on Pohjoismaista on joku tulossa sinne. Mutta se oli vähän erehtynyt maasta. Mutta kuitenkin niin se oli oikeastaan vilkkaampi puhumaan.
Joe Weider ei ole niin hirveä puhelias. Ben oli hyvin paljon puheliaampi. Joo, kyllä. Ja enemmän ulospäin suuntaan. Se Joe Weider, se vaikutti vähän ujolta. Se sanoi, että kato, hänestähän annettiin semmoinen kuva, että hän on tämmöinen teräsmies. Joo, mutta mestareiden valmentaja. Niin. Se yksityisesti se oli sitten jollekulle sanonut, että emme nyt oikeastaan mikään teräsmies ole. Mutta ulospäin oli vaan pakko. Se oli amerikkalainen tapa mainostaa omaa firmaansa. Kyllä, ja se oli itse kyllä. Se kärkinimi. Ja tämä oli se amerikkalainen tapa, että mainostettiin näitä henkilöitä. Se oli aina henkilön kautta. Että hyvin vähemmän mainostettiin tätä Weider nimeä. Kyllähän se sai mainosta myöskin, mutta se oli näiden melkein aina näiden Benin ja Joen kautta. Että sen takia oli varmaan aika vaikeata jatkaa. Että siis nämä Erik Weider, sehän oli ainakin silloin, ainakin vielä 90-luvulla hyvin aktiivisesti mukana lisäravinne puolella, tämä food supplement puolella. Mutta sitten, sitten silloin oli 2 muuta poikaa, nehän oli valmis firma Montrealissa. Hyvinhän ne olisi voinut jatkaa. Se oli niin sisään ajettu. Joo. Mutta kun se vaan oli Ben Weider aina, tai Joe myöskin, niin kun mun mielestäni heidän olisi pitänyt enemmän markkinoida tätä vain pelkkä tuotenimiä, että sitten se kuivui koko sitten. Joo. Niin. Mut kun se kuivui kokoon, niin ne sai $400 miljoonaa siitä. Et se oli hyvin kokoon kuivattu kyllä. Oliko? Joo. Joo, kyllä ne sai ton verran rahaa. Joo, ne sai vielä summa on ollut jossakin Flex-lehdessä. Tai... Joo, ja mä tiedän sen, että näin kävi. Koska ja sitten vielä, että ne sai vielä niin kuin hallituspaikan, pysyvän hallituspaikan. Joo, se kerro jo. American Media Incorporated, eli AMIS. Mutta oliko se vaan Erik, mutta ne muut, nämä niin oli Louis Weider. Ja sitten ne sai 10% vielä siitä American Media Incorporated-yhtiöstä, niin. plus 400 000. Niin. Ei kun 400 miljoonaa. Niin. Että se ihan hyvä kauppa oli. Mutta sitten mutta kenelle ne rahat loppujen lopuksi meni? Minkälainen testamentti Benillä oli? Katso, sehän testamentti, sen taideteokset testamentin yhteen museon Montrealissa. Joo. Ja ne oli erittäin arvokkaat. Kato, Napoleon hommat. On ihmisiä, jotka yli kaiken ihannoi Napoleonia, ja ne maksaa mitä vaan. Joo. Napoleon. Ei ne ehkä nyt satoja miljoonia, niin kuin Picasson töistä, mutta kyllä tuommoinen yksi taulu voi olla hyvin, se oli aika iso, silloin oli aika isot taulut siellä. Kyllä. Ja niitä oli paljon tuossa työhuoneessaan, että kyllä voi olla $2 miljoonaa. Dollaria. Ja sitten sillähän Benillä oli niinku semmoinen Napoleonin hiuksia, jota se analysoi sitten myöhemmin, että kuoliko se arseniikkimyrkytykseen. Joo, kyllä. Ja sitten myöskin Napoleonin sen Waterloon se hattu. Joo, kyllä. Mitä se käytti silloin, kun se hävisi sen kuuluisan taistelun. Joo. Ja sitten sehän lähetti, mulla on isoa kasa näitä joulukortteja, kun se sitten lähetti, joka vuosi tuli joulukortti. Siinä oli, kuvana ei ollut joku, kato, se ei ollut Happy Christmas, se oli Happy, se ei ole. Mutta se johtui siitä, että ei voi sanoa. Ne on juutalaisia. Joo. Ja sitten se, että kun se lähetti niitä ympäri maailmaa. Season's Greetings. Joo, Season's Greetings. Kyllä. Ja se tarkoitti myöskin sitä Thanksgiving Daytä. Kyllä. Se yleensä lähetti aina sellaisen kuvan, mikä oli Thanksgiving Dayna otettu Joan ja Benin kanssa. Siinä oli Betty välillä ja sitten siinä oli niin kuin Erik. Semmoista kuvaa mä en ole koskaan saanut. No mä saan taas niitä se olit myöhemmin mukana. Joo. Mutta aina joku mun aikana niin semmoinen Napoleon taulu oli aiheena. Joo. Mulla on paljon. Ne on tosi hienoja. Niistä voisi tehdä semmoinen kokoelma oikein. Joo, kollaasi. Niitä mä en nyt anna pois. Okay. Mulla on kyllä semmoisia myöskin, että se on lähettänyt
useita vuosia samoja. Se ei oikein muista. Joo. Joo, kyllä. Ja sitten sillä lailla, että varmaan aiheet loppuu. Joo, kyllä. Se on, siis oli kyllä tämmöinen legendaarinen perhe, voi sanoa. Joo. Vieläkin puhutaan heistä. Mutta yhtä legendaaria olet sinä Suomessa. Ja oli sellainen tilanne, että IFPP ei oikein tykännyt kauhean hyvää siitä, että Pohjoismaat olisi tehnyt niin kuin tämmöisen oman liiton, koska se koettiin jonkunnäköisenä uhkana. Ja luulen, niin joo. Ei Euroopan liittoakaan ei haluttu perustaa, vaan pidettiin se yhtenä se juttu ja sitten niin kuin yhtenä systeeminä. Ja sä olit se, joka niin kuin haki vähän sitä Euroopan liittoa tai olit sen puolella ja sitten se, että sä perustit niin kuin myöskin Pohjoismaiden liiton. No sitten kato, se varmaankin, kun minä ehdotin silloin, oliko se 90, että nyt pitäisi perustaa Euroopan liitto. Ja sitten ehdotin toista miestä Benin tilalle, niin sehän oikeastaan räjähti varmaan, kun se kuuli tästä. Niin kun se varmaan kuvittelee, että nyt, että hän, kato, se oli vähän niin kuin sairaassa mielikuvituksessa. Hän kuvittelee, että minä pyrin nyt, ensin mä pyrin siihen, että mä perustin sain aikaan tämmöisen pohjoismaisen liiton ja sitten seuraava askel, sitten Euroopan liitto. Näin se ehkä kuvittelee. Se pelkästään Charles Napoleon. Joo, kohta ja sitten kohta mä oon Euroopan liiton presidentti. Mä en ole missään nimessä olisi voinut ottaa mitään tämmöistä, mutta hän ehkä kuvittelee tämmöistä. Joo, saattoi olla. Sen näki, mä olin uhkana hänelle. Mahdollinen uhka. Joo, mutta sä olit kaukonäköisempi kuin monikaan kukaan olisi ikinä uskonut, koska sä ehdotit silloin 90, että esimerkiksi Wayne de Milliasta olisi voinut tulla niin kuin, ja Wayne de Millia potkittiin ulos 10 vuotta sitten IFPP:stä. Se yhtäkkiä potki. Mutta kun Wayne on tehnyt kaikkea sieltä oikein, meillä on niin kuin ollut vähän erimielisyyksiä sen takia, että Jim Manion tuli tavallaan siihen tilalle. Ja nyt kun Jim Manion on taas NPCn kanssa ulkona IFPP:stä. Niin, tämä on USAssa. Niin sen takia sitten me otettiin Wayne takaisin, koska Wayne on niin kuin tyyppi, joka varmasti tuntee ja tietää USA omat taskunsa. Ja on tällä hetkellä jo saanut lähestulkoon jokaiseen osavaltioon on saanut jo oman semmoisen niin kuin lähettilään. Eli hän on perustunut nyt Amerikan semmoinen kuin IFPP, Physical America, on se nyt se niin kuin uusi liitto, IFPP-liitto. Mutta se, että sä ennustit jo, että Wayneista tulee hyvä johtaja, sä ennustit sitä jo niin kuin 26-7 vuotta sitten. Ja mä uskon, että Wayneista tulee hyvä amerikkalainen. Se oli jo silloin 90. Joo. Niin, joo. Mutta se, kyllä se, eikö se, onko se todella nuorempi kuin minä? No siinä paikka. Se on 71 muistaakseni, vai 70. Joo. Nyt se on ihmeellistä, että siis oli erittäin paljon semmoisia samanikäisiä oikeastaan silloin. Joo. Silloin 70-luvulla nämä ihmiset oli aika nuoria loppuun. Aika suuri osa oli aika nuoria. Ehkä niin oli vaan niin vannan näköisiä. Kato, kun siellä oli paljon semmoinen niin kuin Libanonista Alaivan ja Hefsi Egyptistä, ja ne oli mukana näissä liitossa, ja Fassia. Mä pidin aina Fassia paljon vanhempana kuin minua, mutta hän oli italialainen, ehkä ne vanhenee vähän nopeammin siellä. Mutta itse asiassa hänkin oli hirveän nuori. Joo. Ja Busek, onko Busek nyt vieläkin? Busek on vieläkin. Vieläkin, joo. Joo. Ja vahva. Joo. Busek, no kyllä se nyt jumakauta, hänen on pakko olla yli 70. On yli 72. Joo, hän on vielä mukana. Joo. Meillä on aina semmoinen, niin kuin World Congressissa Albert on aina mukana, samoin sitten kun meillä on EXCO, eli Executive Committeen kokous, niin tammikuussa niin ensi vuonna. Niin onko Busekilla vielä se valtava lehti? Sportrevyn se on myynyt pois jo. Älä? Joo. Ai. Me puhutaan semmoisesta henkilöstä, joka on Arnoldin bestman muun muassa ja auttanut Arnoldia niin kuin Busek oli erittäin hyvä ystävä. Mä vaan kerron näille kuulijoille, että he tietää, kenestä puhuu. Ja saksakielisestä maailmasta. Kyllä, tosi suuri vaikuttaja. Eli Busek on edelleen niin kuin mukana hommissa, mutta ei silleen, että hän olisi niin kuin liittohommissa enää, mutta hän vaikuttaa enää nyt IFPP:n kokouksissa, että hän on semmoinen. No mutta onko se tuossa hallituksessa? On. Jaha. Joo.
Aha. Ja hän on Vice President of Europe. Mutta se on niinku harrastus enää tuossa. No varmaan. Ja sitten se on pakko olla eläkkeelle nyt jo. Joo, ja kyllä, Joo. kyllä. Että toi on aika kiva tuommoinen eläkeläisen harrastus. Käydä pari kertaa Mutta hänellä on vuodessa hyviä näissä. ideoita. Hän on hirveän tarkka siitä, että hoidetaan asiat kunnolla. Silloin hänen maineensa vähän laski silloin parikymmentä vuotta sitten, kun oli tämä Munzer-juttu. Se oli iso juttu, kun se kuoli. Joo. Se oli tosi iso juttuhan Saksassa. Mulla on se lehti. Joo. Sen takia me tiedän tarkkaan, mitä se lehti kirjoitti. Joo. Silloin oli iso, silloin oli vain toi lehti, vaan silloin oli myöskin iso kuntokoulu. Ja, Se oli jo Arnoldin aikana. Niin hän ei omistanut sitä, mutta hän veti sitä silloin. Joo, aha. Ai lehden mukaan hän omisti sen. Joo, se omisti jo kyllä, mutta silloin kun Arnold tuli tuonne Müncheniin, niin silloin hän niin kuin tavallaan oli managerina kuntosalilla, mutta jonka hän osti myöhemmin itse. Aha, hän oli omistaja, Missä se, koska se oli se 86 vai 96, se oli Munzer. 96 varmaan todennäköisesti, Andreas Münzer. Parikymmentä vuotta sitten. Joo. Silloin puhuttiin erittäin paljon pahaa Busekista. Joo. Kato, näin on, ja Jouni, eilen kun me kävin läpi, mä en tiedä, että olet kiinnostunut ollenkaan noista vannoista lehdistä. Mulla on liian paljon, mulla on niin paljon lehtiä, että ne viesin, mulla on ne kellaritilat kerrostalossa. Joo. Ne on aika pienet. Niin. Että voit saada, mä otin semmoisia, jotka ei kiinnosta minua enää. Jos on kiinnostunut, että ellei se on kiinnostunut meitä ne pois. Joo. Kun mä tiedän, että mun poikani ei, se on täysin toisella alalla. Se harjoittelee kyllä, se harrastaa tennistä, se on kuva hänestä myöskin täällä. Joo. Ja sitten silloin omat, se harrastaa painoharjoittelua, silloin autotallissa paljon välineitä. Joo. Silloin se rangen vannoja penkkiä. Niin, Kato, ei se vanna penkki, ei se kulu. Ei, se on vaikka se olisi 50 vuotta vanna. Joo. Niin, ehkä ruostuu vähän. Niin, jollei käytä hirveästi. Niin. Elämän filosofiasta ja elämän tarkoituksesta. Itse asiassa tämä osa, se on se kaikista tärkein osa tästä kirjasta nuorelle ihmiselle. Se on se kaikista tärkein osa. Joo, se loppuosa siinä, missä puhut niin kuin, miten kun mä pääsen sitten siihen, koska mä otan kantaa urheiluun. Kato, mä suhtaudun urheiluun vähän niin kuin kaksipuolisesti, onko se oikea sana? Että toisaalta mä ymmärrän urheilun suurta merkitystä, mutta urheilussa, varsinkin tämän päivän urheilussa on erittäin paljon negatiivisia juttuja, ja niitä ei oikeastaan kerrota ollenkaan nuorelle ihmiselle. Että siis täällä on tuhansia nuoria Suomessa, jotka yrittää saavuttaa huippu. Mutta se on vain muutama, joka pääsee huipulle. Ja siis välillä tuntuu siltä, että nämä muut, ne harjoittelee ihan turhaan. Nyt puhutaan niin yleisesti urheilusta. Mä puhun vain. Ensin olin kehonrakennuksessa. Sitten siirryn aika nopeasti sitten niin kuin yleiseen urheiluun. Tässä on niin kuin eroa myöskin. Että toiset lajit ei ole, voi olla ihan, esimerkiksi golf on semmoinen laji, mistä voi pyrkiä huipulle, mutta myöskin sitä voi harrastaa ihan seniori-ikää saakka. Joo, ja ihan kuntoilu tai terveyspohjalta. Näin on, mutta siis esimerkiksi otetaan nyt joku tämmöinen, niin kuin, lajini oli aitojuoksu. Kuka nyt voi harrastaa aitojuoksua tässä iässä? Tämäkin hyppy. Mutta golfia me voisi ihan hyvin harrastaa. Niin. Tai jopa tennistä mä voisin harrastaa tässä iässä. Kyllä. Ja kyllä voi kuntoborosta myöskin voi harrastaa, mutta siis tämmöisen huippuborausta ei missään nimessä. Että moni nuori kaveri ehkä myöskin ajattelee, että musta tulee
mistä olympia, vaikka ei ole minkäänlaisia edellytyksiä. Että sitten voi harrastaa. Sitten minusta tuntuu, että se harjoittelu menee ihan turhaan. Että ihan yhtä hyvin hän voisi sitten alkaa lukea jotain tärkeää ainetta tai kieliä tai ryhtyä eteväksi vienti-ihmiseksi. Ja suomalaiset ovat huonoja vienti-ihmisiä. Täällähän on erittäin hyviä tuotteita. Tämä Suomen siis elinkeinoelämä voisi olla ihan toisella tasolla, jos olisi hyviä vienti-ihmisiä, jotka pystyisivät viemään näitä erittäin hyviä suomalaisia tuotteita ulkomaille. Ehkä mä oon itse parempi malli tässä suhteessa. Että mä nyt olin aika hyvä yleisurheilussa, kun mä olin esimerkiksi 4. koululaiskisoissa sekä pituushypyssä että aitajuoksussa, 110 metrin aitajuoksussa ja sitten toinen akateemisia mestaruuskisoissa toinen, kaikista Suomen ylioppilasta toinen. Ei se nyt ihan huono juttu. Mieluummin tietysti olisi ollut mestari, mutta se nyt ei oikein onnistunut. Sitten nyt pikkuhiljaa se jäi sitten se urheilu, kun mä huomasin, että tässähän joutuu, niin kun, se oli sitten, kun ihminen, nuori poika tässä tapauksessa, siirtyi juniori-iästä seniori-ikään. Sitten se kasvaa se taso ihan hirveästi. Tulee niin kuin raaemmaksi paljon. Kyllä. Ei siihen aikaan niin kuin puhuttu steroideista, ei mitään 50-luvulla. Mä en tiedä, mitä mä itse olisi 60-luvulla tai 70-luvulla, jos mä olisi vähän myöhemmin syntynyt. Ei sitä tiedä, mitä mä olisin keksinyt. Niin, kyllä, kun mä olin näin lähellä, se voi olla, että minäkin olisi voinut alkaa käyttää jotakin. Se olisi voi olla. Se on nyt tämmöinen teoreettinen. Business pelasti sut. Ja se oli oikeastaan, se oli yksi tyttö, jonka nimi oli Kaija. Kun mä alkoin seurustella sitten kesällä 59 hänen kanssaan. Mä olin Ruotsissa kesällä 58 ja sitten mä harjoittelin kova Ruotsissa vielä. Että sitten mä voin sitten seuraavana vuonna mä voin sitten niin kuin oikein todeta tuolla. Taso ei oikeastaan laskenut ollenkaan. Jonkun verran taso, mutta ei. Sitten jos mä 59, sitten mä olisi voinut oikein niin kuin tulla hyväksi. Mutta sitten me ihastuimme tuohon yhteen Kaijaan. En mä viitsinyt mitään harjoitella siinä kesänä. Ei mitään. Se on nuori elämä. Se on ihan oikein. Niin. Sitten sitten tuli ja sitten tuli muita tyttöjä vielä, mutta tuli toi sotaväki ja sitten se jäi vaan. Mutta ainahan on urheilu kiinnostanut, että kyllä toi on, siis tämä oli vähän niin kuin aukko tällä alalla. Ja se sattui, ja Viiderillä ei ollut edustusta Suomessa. Ja ihmeellistä, että ne valitsi, mutta Jorma Räty muuten oli myöskin suunnitellut, että hän ottaisi yhteyden sinne. Ja joku oli ottanut joku toinen, mä en muista nimeä enää. Mutta siitä ei ollut tullut mitään, mutta kun mulla oli pitkä kokemus liike-elämästä, melkein 10 vuoden kokemus, ja mä olin huippufirmoissa ollut Stockmannilla ja Fatzerilla, varsinkin Fazer, se on Suomen parhaimpia firmoja. Tänäkin päivänä se on äärimmäisen hyvä firma. Niin se ei ole pörssiyhtiö. Jos olisi pörssiyhtiö, mä heti ostaisin Fatzerin osakkeita. Mutta se on sukufirma. Kyllä se voi olla, että sitten vielä jossakin vaiheessa, kun suku kasvaa riittävän isoksi, niin sitten se ei hallitse enää sitä. Mutta sitten sitten piti olla joku semmoinen ala, joka kiinnostaa. Mä olin harrastanut painoharjoittelua Tammerin johdolla. Mä olen Tammerin oppilas. Aane Tammer, se oli suuri. Se mainosti myöskin Suomessa ainakin ruotsikielisellä puolella. Mä en tiedä, mainostiko se ollenkaan suomenkielisen puolella? En mä usko, koska ei oikein ollut mitään varmaan. Se oli Niilo Salo. Niilo oli tässä. Se oli mutta se voi olla, että se oli aika vanha jo. Että se oli enemmän ehkä 50-luvulla, 40-luvulla, kun hän mainosti. Niin no sitten, ilman muuta tämä oli tämmöinen aukko silloin. Tämä oli vähän niin kuin vähän tuurista kiinni myöskin. Niin. Mutta se on
urheilussa ja bisneksessä, että siinä pitää olla osaamista, siinä pitää olla tuuriikin. Joo, kyllä, Että ilman kyllä, sitä ei tule mitään. kyllä. Mutta jos ajatellaan nyt sitten, mennään niin kuin nykypäivään vielä, Niin. niin miten sä kävit tässä pitkästä aikaa, niin kuin viime keväänä kävit tuolla Fitness Classicissa. Joo. Ja kun me oltiin nähty niin kuin muutama kuukautta aikaisemmin helmikuun puolessa Joo. välissä, ja sä haastattelit mua ja mä juttelin näistä uusista lajista sulle ja sä olit vähän silleen, että Sitten sä näit sen niin kuin uuden ajan kilpailun, niin minkälainen kokemus tämä sulle oli sitten? No kyllä se aikamoinen kokemus oli. Se vähän hämmentävä tietysti. Joo. Ne on upeat naiset kyllä, mutta sitten heti aikaa ajatella, ja kun on kuullut niin paljon negatiivista, Joo. ja tämä nainen, sehän on kirjoittanut paljon negatiivista. Se on jopa TV:ssä joskus, se on muutenkin ollut TV:ssä. Mä luulen, että ollut Pippa Laakso. Just sillä on hauska nimi. Joo. Kyllä. Joo. Hän on oikeasti hirveän niin kuin osaava ja niin kuin alansa osaava niin kuin lääkäri ja on ollut Suomen olympiajoukkueessa mukana. Että tietää kyllä, mutta sitten niin kuin vähän puhuu ääri-ilmiöstä. Joo, kyllä. Joo. Minähän ehdotin sitten, että liian laiha ei saisi olla. Ja toihan häiritsee kyllä, siis tuohon mä nyt en koskaan tottumaan, että urheilussa pitää olla, että urheilun takia pitää hankkia keinotekoiset rinnat. Mä oon tässä iässä, sitä ei voi, niinku, ei sitä voi hyväksyä. Mutta mä voin selvästi Sulla on kyllä sulla on vaikea löytää vastaavaa. On. Sama ikäistä. Kuka olisi? Ei, ei ole siitä kiinni. Mä olin sanomassa sitä, että on ihan nykypäivänä tänä vuonnakin voittanut sellaiset tytöt, joilla ei ole tekorintoja, että ovat voittaneet bikini-fitnessistä tai niin bodyfitnessistä, että se ei ole välttämätöntä. Joo, mutta se, että monet, se on vaan kauneusihinen, mitä vaan monet, me ei tavallaan pyydetä, että niitä tehtäisiin, mutta niin vaan tehdään, koska se on vaan kaupallista, että ei mitään muuta. Joo, mutta kyllähän aikaisemmin, mä kävin läpi ne vanhat, mulla oli täällä vaikka kuinka paljon, jossakin vaiheessa oli semmoinen sääntö, kyllä IFB:n vanhossa säännössä jo ehkä 70-luvulla, joo, niin oli, että ei saa olla mitään, eikä mitään muitakin keinotekoisia niin kuin lihasimplantteja. Niin. Jorma Rätyhän olisi myöskin voinut laittaa tähän. Sillä oli huonot rintalihakset. Niin sekin olisi voinut laittaa. Mutta silloin se oli ainakin kielletty. Joo. Kun minä olin aktiivi. Joo. Aktiivi. Niin, mutta siis olit mukana. Joo, niin, johtajana. Joo. Niin. Mutta muuten nykypäivä on ihan niin kuin systeemi näytti kivalta. Tai... Joo, kyllä lähti. Joo, siis minä sanon, että kun näistä nyt mulla oli pieni tämmöinen, että voisi olla, että naisilla voisi olla joku tämmöinen sama vaatimus kuin miehillä tuossa classic bodybuildingissa, että se painosuhteessa pituuteen, niin voisi olla joku vastaava, ehkä se oli sittenkin parempi, että rasvaprosentti ei saisi alittaa tiettyä rajaa. Se olisi yksi mahdollisuus. Nyt sinänsä sehän on upeata. Joo. Kyllä, sinänsä. Mutta siis täällä Suomessa se on kyllä erittäin vaikeaa saada hyväksyntää siis urheilutoimittajan keskuudessa. Siis nytkin, kun tämä kirja on mennyt, kun mä yritin mainostaa ihan hirveästi, lähetin mainoksia, tästä mulla oli vaan, otin vaan kopion näistä, koska se alkaa olla aika kallista lähettää 40 lehdelle. Mä lähetin vain muutamalla oikein erittäin tärkeälle Helsingin Sanomille, Aamulehdelle ja Turun Sanomille ja joku karjalaiselle lähetin myöskin, koska Kim ja mun poikani asuu Joensuussa, missä tulee Karjalaan, että se nyt ainakin voisi kirjoittaa. Mulle lähetit. Joo, totta kai. Sitten oli itse kirja, mutta sitten lähetin muille vaan
niin kuin kirjoitus ja sitten nämä kansisivut. Otin värikopiot niistä, ihan samat sivut kuin tässä. Niin perhana erittäin harva, joka reagoi tuohon, ja mä sanoin, että sitten te voitte tilata itse kirjan. Erittäin harva tilasi. Ilta-Sanomat oli suuri poikkeus. Ilta-Sanomat teki valtavan jutun. Joo. Ja sitten Lapin Kansa oli toinen. Lapin Kansa. Mä luulen, että siellä on aika paljon näitä voimailijoita ja painonnostajia Rovaniemellä. Joo, siellä on kuitenkin niin kuin urheiluopisto tavallaan, mikä kyllä, niin levittää kyllä. tällä hetkellä fitnessiä. Se oli erittäin suuri pettymys, että ei mikään muu lehti tilannut. Ja sitten Helsingin Sanomat nyt ei ole mitään kirjoittanut, Hufvudstadsbladet tietenkään mitään kirjoittanut, kun mä olen niin kun, kuullut tähän paria luokkaan oikein. Se on ihmeellistä, että Hufvudstadsbladetin pitäisi kirjoittaa, siis kun se on ruotsikielinen lehti, ja mä oon ruotsikielinen, että nyt vähän tukisi. Niin kuin, että kun joku on niin kuin saanut aikaa jotakin, mutta ei. Siis he on kyllä niin ihmeelliset tyypit. Mutta se on pitkään niin kuin tuulimyllyt on edelleen siinä edessä. Niin. Että se oli sama juttu sen ensimmäisen kirjan kanssa, mutta olihan se nyt, ei se nyt oikein mikään romaani ollut, mutta siellä oli muutamia kivoja sivuja oli kyllä, mä tiedän. Mutta jos oikein hienosti pitää kirjoittaa, sitten ei kirjoiteta näin nopeasti kuin mä kirjoitan. Sitten se tämmöisen kirjan tekeminen kestää 5 vuotta, Joo. kun oikein kunnolla kirjoittaa. Mä oon muutaman sivun kirjoittanut tuossa ensimmäisessä kirjassa oikein huolellisesti ja oikein, niin kuin, että se on kaivunut kirjallisesti korkeata luokkaa. Se yksi sivu, se vei viikon. Joo. Emme nyt joka hetki, mutta silloin tällöin aina paransi sitä sivua. Joo. Niin, ja kirjoitti uudestaan. Se vie viikon. Kyllä. No mutta tämä oli tosi hienoa niin päästä sua tässä juttelemaan sun kanssa. Ja näillä näkymillä me tullaan sitten näkemään sut sitten tuolla Kulttuuritalolla lauantaina tai sunnuntaina, kun taas tulet Tuulan kanssa sinne. Joo, kiitos vaan tästä tilaisuudesta. Että oli ihan hauska kertoa kirjasta ja seikkailustani bodimaailmassa. Joo. Ja mä kiitän Mannen i Blå Anglia -henkilöä. Kiitos oikein paljon. Okei, kiitos sulle myöskin.